No niin, tervetuloa taas uuden videon pariin. Mä oon kuvannut aika monta videoa tässä välissä. Ton edellisen videon ja tämän videon välissä on ehkä, sanoisin 3 videoa, mitä mä en oo julkaissut sen takia, koska ne oli aika farsseja. Silleen, että kala ei ollut syönnillä, oli hirveän vähän aikaa tehdä niitä videoita ja sitten mä leikkauspöydällä koin, että ne ei oo kenellekään viihdyttäviä ne videot. Mut joo, mä hommasin tällaisen uuden mikin. Käytiin tuossa työreissulla Portugalissa, tai työvirkistäytymisreissulla Portugalissa. Ja ajattelin, että saadaan toi laatu vähän paremmaksi äänen puolesta. Ja nyt kirjolohimaraton jatkuu, eli koitetaan saada kirjolohta Köhniöltä. Ja viime kerralla tosiaan, kun kokeilin tätä kirjolohimaratonia, en saanut yhtään mitään, mutta mä löysin yhden tosi hyvän paikan, mikä on nyt paljastunut, kun on puista tippunut lehdet, niin löysin sen paikan tuolta. Se on joku pro-kalastajien piilopaikka ihan selkeästi. Viimeksi kun koitin saada kirjolohta, niin onnistuin saamaan kumminkin sellaisen aikamoisen systeemi. Eli mä sain uistimen tuolta keskeltä järveä silleen, että mun koukko oli mennyt siitä uistinrenkaasta läpi. Mikä on jo itsessään aikamoinen lottovoitto. Mut joo, se uisti oli jonkun itse tekemä. Lähdetään testaamaan sitäkin vielä joku kerta. Voitaisiin tehdä joku erillinen video siitä. Keli on tosi kaunis. Siellä näkyy vähän auringonpaistetta ja tollasta. Kaunis keli, me ollaan vähän varjossa tällä hetkellä. Harmittaa vähän, että toi kaikista paras ruska-aika meni ohi. Se loppui jotenkin parissa päivässä, mutta siltikin hienon näköistä, vaikka ei puissa olekaan enää hirveästi lehtiä. Ja Köhniöllä muutenkin on tosi kiva kävellä tää reitti aina tonne kalapaikoille. Tää on niinku mukava tämmönen kunnon syyskävely. Paitsi tietenkin takaisinpäin siinä vaiheessa, kun täällä on ihan pilkkopimeetä, niin se ei ole ihan niin mukava. Sinne on kumminkin jonkin verran matkaa sinne paikalle, mihin me ollaan nyt menossa. Mut joo, viime kerralla kun mä kävin siellä, niin siellä oli tosi paljon pintakäyntejä. Mä en tiedä, että miksi ei ollut syönnillään, mutta mä ajattelin, että tänään meillä on taas joku pari tuntia aikaa ehkä korkeintaan, niin nakellaan sieltä, koitetaan vähän disco-danceria, koitetaan vähän oho, mä jäin repuusta kiinni johonkin, mä en tiedä mihin. Ei kun siellä on haavi kiinni puussa. Otetaanhan irti. Tänään on jotenkin luottavainen olo siihen, että me saadaan se kirjolohi, mitä me ollaan tässä pyydystetty koko kesä ja syksy. Mutta joo, siis pysähdyin tähän kohtaan. Ai että on jotenkin hienon näköistä, kun on tällaisia ihan vihreitä lehtiä täällä maa täynnä. On jotenkin siisti. Siisti viba. Sitten itse asiassa, mäpä näytän teille. Tää on aina tämmönen taiteilukohta. Mä oon mennyt tän varmaan niinku 100 kertaa tän kohdan. Tossa on 2 vaihtoehtoa. Toinen vaihtoehto voi mennä tätä tukkia pitkin tonne toiselle puolelle. Sitä mä hyödynsin alussa. Mutta sitten kun alkoi tätä kantamusta olla niin paljon, esimerkiksi tää reppu, mä en tiedä näkyykö sekään edes oikeinpäin, tuolla paljon tavaraa, niin mä aloin mennä näitä kiviä pitkin. Mutta mä en koskaan muista, että mitkä näistä kivistä on niitä, mihin voi astua ja mihin ei. Koska ne on melkein kaikki irtonaisia. Ja just viimeksi melkein kaaduin tonne jorpakkoon tästä. Toikin on irtonainen, mutta ihan kohtuu tukeva silti. Ja toi on paha. Toi on hämykivi. Siihen aina kun astuu, se heiluu tosi paljon. Täytyy olla tosi varovainen. No niin. Nyt on suuri ylitys tehty. Jatketaan kalapaikalle. Ja mä tosiaan hankin tän uuden mikrofonin sitä varten, että veneessä toi kuuluvuus on aika huonoa. Silleen, että kun tuulee ja veneessä kun mä oon siellä kauempana, kun mä puhun tälle kameralle, niin se on ollut jälkikäsittelyssä jotenkin tosi työlästä saada. Ja aina jos kääntää päätä johonkin eri suuntaan, niin ei kuulu mitään. Joten kertokaa mulle kommenteissa vaikka, että kuulostaako tää nyt hyvältä. Täällä on nyt jo aika kylmä. Tuosta huomaa ihan huurteessa noi raiteet. Kasvit on kanssa. Ei ihme, että se ruska loppu lyhyen. Mutta oikeesti mä voin sanoa sen. Nytten tässä kun on aktiivisemmin kalastanut pari vuotta,
Tänä vuonna yrittänyt päästä vähän lisää sisään tohon kirjolohihommaan. Niin mun kaikista pahin vihollinen kyllä kaikista kaloista on kirjolohi. Mä en ymmärrä, että miten ihmeessä mä en saa sitä tarttumaan tohon koukkuun. Täällä muuten mä näytän teille. Nää on niitä kalapaikkoja täällä, mistä on hyvä heittää. Niitä on tässä radan varrella aina pikkusin välimatkoja. Mutta joo, kirjolohi, sitä vastaan mä oon kyllä taistellut jo paljon. Mutta jos se vielä tulisi, mä toivon, että tälle syksylle tulee, koska luvat oli kalliit. Mulla meni varmaan 100 näihin tämän vuoden lupiin. Tulee aika kova kilohinta kyllä Kirjolohella, vaikka täältä nyt saisikin jotain. Nyt alkaa kalastuskelit onneksi olla niinku ihan bueno. Todella hyvät. Okei, mulla on nyt tällä hetkellä ongelma. Mä en oo ihan varma, että missä kohtaa se on se kalapaikka, minkä mä löysin viimeksi vahingossa. Se ei ollut mitenkään aukealla paikalla. Tuolla on muuten tosi kauniin näköistä. Kattokaa ton. Wow. Mut joo, se ei ollut mitenkään aukealla paikalla. Mä oon usein nähnyt sen tuolta toiselta puolelta sen paikan, mutta mä en oo löytänyt sitä. Ja voila. Sinne suuntaan. Ja siellä se on. Nyt kun tässä ei ole lehtiä puissa, niin toi näkyy toi paikka, mutta aiemmin sitä ei näkynyt. Mennään sinne ja katsotaan, että miten heitto kulkee. Jyrkkää ja jäistä. Tää ei ole ikinä hyvä kombo. Ei yhtään hyvä kombo, mutta katsotaan, että jos me päästäis tänne alas ilman, että me ollaan kebabbia. No niin. Ja sitten näkymät paikalta. Viimeksi kun mä kävin täällä, mä heittelin tästä näiden kivien päältä aika paljon. Tossa oli paljon pintakäyntejä niin kuin tässä alueella ja sitten tässä lähellä. Sen jälkeen kun ollaan heitelty ja alkaa kahvihammasta kolottaa, niin siinä vaiheessa heitetään tonne onki tahnan kanssa ja aletaan hörppimään kahvia. Mutta ei mitään, aletaan kalastaa. No niin, nyt ollaan paikoilla. Mä kuvasin äsken varmaan joku 5 minuuttia höpinää tässä jo ja mulla ei ollut video päällä. Nämä on näitä vanhoja klassikoita, mutta nyt päästään testaamaan hyvin, että toimiiko tämä mikrofoni kuinka hyvin. Me otettiin tuolta pakista nytten semmonen kuparin värinen lusikka. Mä veikkaan, että se toimii tällaisella ruskan jälkeisellä kelillä hyvin, mutta saa nähdä. Mun veikkaukset ei ole aiemminkaan mennyt kirjolohien kanssa ihan hirveän putkeen. Mut katsotaan. Ehkä se yllättää. Ehkä sieltä tulee jotain. Joo, ja tossa äsken myös mainostelin. Mä veikkaan, että mä en ehkä julkaise sitä videoa ikinä, koska siinä ei ollut mitään ihan hirveän mielenkiintoista. Mutta mä siis päivitin Kelaan tossa hetki sitten. Sit mä korjasin mun ykkösvavan, Daiwan Ninjan. Ja sitten tosiaan ostin uuden Kelaan Mitchellin MX5, muistaakseni, joo, MX5 3000S. Oli tosi hyvässä tarjouksessa ruodolla ja voin sanoa, että suosittelen kyllä isosti, tykkään tosi paljon. Tosi smoothi kelata, hyvä heittää, kaikki oikeastaan kohdillaan ja ei ollut mikään budjetin rikkoja, 20 taisi olla. Nyt testataan myös tätä mikrofonia ekaa kertaa silleen, että toimiiko tää esimerkiksi, jos mä heitän tonne päin, niin kuuluuko tästä mitään? Ja mä toivon, että kuuluu. Voidaan alkaa tekemään semmosia kalastus ASMR-videoita, kun on mikrofoni tässä melkein suupielessä kiinni. Joo, tää on kyllä kaunis paikka. Mä toivon, että teilläkin on hyvät maisemat sieltä takaa, vaikka mä en tiedä mitä te näette sieltä oikein, mutta hienolta näyttää. Mä vaihan teidät kohta tähän rintakiinnikkeeseen, niin saatte katsoa vähän paremmin, että miltä täällä näyttää. Se on ehkä muutenkin kaikista kivoin kuvakulma. Ainakin omasta mielestä. Se on jotenkin kiva, saa olla actionissa mukana. Siellä olikin näköjään puuoksa valppaana tuolla ylhäällä ja otti meidän siiman kiinni. Kyllä toi koko Köhnijänjärven ruska tulee mukana jokaisella heitolla. Tuolla pinta. Ja täydellinen heitto. Täydellinen heitto. Mä alan olla kyllä vakuuttunut, että tässä Köhnijänjärvessä ei ole yhden yhtä kalaa. Nää on jotain semmosia, niillä on jotkut robotit tuolla, mitkä pintoaa aina. Koska mä oon jutellut täällä tosi monen kalastajan kanssa tässä, varsinkin tänä kesänä.
Ja yksi on saanut 3 kirjolohta, loput ei ole saanut mitään. Niin tosi mystistä. Okei, nyt vaihdetaan viehettä. Meillä oli tällainen kuparimusta lusikka, sillä ei tullut mitään hetkeä. Mä en muutenkaan oikein luota tuohon lusikkaan, mä en ole ikinä saanut sillä yhtään mitään. Vaihdetaan tällaiseen punamustaan vieheeseen, missä on tällaiset kivat pallerot tossa ja siellä on tommonen mätipallo tuolla koukussa. Ja testataan, että jos tällä tulisi jotain. Mä veikkaan, tää näyttää semmoiselta, että tää voisi olla tällaiselle kelille potentiaalinen kirjolohelle. Mä mietin, että pitäisikö meidän vaan luovuttaa tän heittelyn kanssa kohta ja heittää tahna. Mutta sitten taas tahnaonginta, se on jotenkin vähän liian passiivista. Se on jotenkin vähän tylsää. Et säästetään se semmoiseksi viimeiseksi keinoksi. Mutta katsotaan, että jos sieltä tulisi tällä jotain. Tää on jotenkin tosi kivan näköinen uistin kyllä. Tykkään. Toivottavasti myös kirjolahit tykkää. Roskaa tulee kyllä joka heitolla nyt, kun tossa on pinnassa noita lehtiä. Saa heittää vähän kauemmaksi, niin sitten ne ei tartu tosta pinnasta heti tohon vieheeseen. Mennään alalauteelle ja heitetään tästä. Ei jäädä niin helposti tohon puuoksaankaan kiinni, mutta tuolla on aika paljon pintomista tuolla. Just tuolla alueella. Hyvää heitto. Siellä ehkä kävi tärppi. Mä en ole ihan varma, että oliko se tärppi vai oliko se joku rikkaruoha. Mutta tehdään taas silleen, että mä kalastelen tässä. Mä otan teidät tuohon rintakiinnikkeeseen kiinni ja mä laitan sitten päälle sen siinä vaiheessa, jos tapahtuu jotain jännittävää. Tai kun tapahtuu jotain jännittävää. Me ollaan toivekkaita. Ei ole mitään tullut vielä ainakaan. Mutta nokeillaan tässä vielä hetki tällä uistimella. Ja jos tällä ei ala tulemaan, niin sitten vaihdetaan seuraavaa. Mennään aina joku 15 minuuttia ehkä yhdellä. Ja sitten vaihdetaan seuraavaa. Niin nähdään, että mikä toimii ja mikä ei. Ja sitten siinä vaiheessa, kun kello on jotain määrä X, meillä ei ihan hirveästi ole valoisa aikaa enää, mutta onneksi nyt on kirkas taivas, niin todennäköisesti ilta-aurinko paistaa vielä vähän pidempään auringonlaskun jälkeen, vaikka ei sekään kauaa. Mutta joo, vaihdetaan sitten tahnaa jossain vaiheessa ja aletaan juomaan kahvia ja nauttimaan auringonlaskusta. Ei ole ihan hirveästi kerennyt käydä kalalla. Mä oon muutaman kerran käynyt kuvaamassa jotain videosysteemejä, mutta joo, työt haittaa harrastuksia, sanotaan näin. Koska töitä on paljon, niin sitten ei ihan hirveästi kerkeä nautiskella tästä kalastuksen ilosta, koska työpäivät on just sellaisia. Sattuu semmoiseen aikaan, että milloin olisi ainoa aika kalastaa. Mutta tää on kyllä kiva kohta. Musta tuntuu, että tää on varmaan joku semmonen, mitä nämä kalamiehet panttaa aina, koska tää oli täällä tosiaan katveessa. Mä oon nähnyt tuolta vastarannalta välillä, kun tässä istuu jotain ammattimiehiä, jotka niistä huomaa, että ne on kiskonut kirjolohta elämässään enemmän kuin kukaan. Mut täällä ne istuu ja nököttää ja kalastaa tahnalla ja tälleen. Mut nyt me ollaan vallattu tää paikka. Tuleekohan meistä nyt jotain kirjolohen herroja? Mua kiinnostais löytää, että missä kohtaa ne on täällä ne kirjolohet, koska täällä on pintomista. Mun mielestä niiden pitäisi kiertää vähän ympäri tätä järveä. Että ne vaeltelee täällä vähän joka puolella näitä käytännössä ehkä rantaa pitkin sillä nyt kun on viileät vedet ja viileät kelit, niin eiköhän ne tykkää vetää jossain tässä tällaisilla kohdilla. Mutta me ei olla vielä sitä kohtaa löydetty. Kesä oli vaikeeta kirjolohiaikaa sen takia, kun oli niin lämmintä. Niin ne meni tonne syvänteeseen ja oli siellä. Ja sitten kun täällä ei saa veneillä, niin täällä ei oikein pääse sinne syvänteelle. Vitsi, kun tähän heittäisi kumiveneen ja lähtisi moottorilla vetelemään tätä järveä ees taas, niin kyllä varmasti tulisi. Mutta ei saa. Tyydymme kohtaloon. Heittelemme rannalta. Vaikka rantakalastus on kyllä tosi kivaa. Ehkä jopa kivempaa kuin veneily. Molemmissa on omat puolensa kyllä. Nyt ollaan heitelty tälläkin aika paljon. Niin tehdään semmonen pieni vaihto, että otetaan toi irti tosta koukusta. Laitetaan se vaihtopenkille kanssa. Sitten me voitais ehkä kokeilla. Siis mulla alkaa täyttymään kyllä tää pakki jo semmoista uistimista, mitä mä oon kalastanut täältä Köhnieltä. Mä oon kalastanut enemmän uistimia täältä kuin mitä mä oon kalastanut kalaa.
Tuolla meillä olisi lottoa, meillä olisi bladea, meillä olisi rapalaa. Niitä me ei ehkä käytetä nyt. Siellä meillä on jo onki oottamassa. Tuolla meillä olisi aika nätti kirjolohilippa. Laitetaan se. Sillä me mennään. No eikö ole hieno vai mitä olette mieltä? Just tollanen, mikä voisi olla toimiva. Nyt täällä alkaa pintomaan kirjolohet aika paljon. Silleen ainakin mä epäilen, että ne on kirjolohia, mitkä täällä pintoo. Ne on aika säikkyjä kaloja. Niin mä en tiedä, että miten se toimii nakata suoraan tohon renkaaseen, mutta heitetään ainakin siihen renkaan lähelle. Tuolla taas oli oikeastaan tuolla suunnassa, mihin mä just heitin, niin siitä ehkä 20 metriä eteenpäin, niin siellä pinta. Voitaisiin ehkä heittää se tahna tonne veteen. Kello alkaa olla jo sen verran, että meillä ei ihan hirveästi ole aikaa enää kalastaa, mutta jos me heitetään se tahna, me kerätään syömään eväsleipää, me kerätään juomaan kahvia ja sieltä ehkä tulee kirjolohi. Se on vissiin kaikista paras tapaa saada niitä kirjolohia. Mutta mä vaan jotenkin en oo niin syttynyt siihen tahnaongintaan. Se on vähän tylsää hommaa. No niin, meillä on tasan tunti aikaa ennen auringonlaskua. Me otetaan nytten tää irti, tää lippo, mikä oli meillä testissä. Ihme, että tohon ei tartu. Toi on niinku täydellisen näköinen kirjolohilippa. Mut me heitetään siihen nyt Disco Dancer. Ja laitetaan toi pinkki versio. Meillä on kyllä näitä muitakin versioita. Vai pitäisikö mennä kultasella? Mennäänpäs kultapunaisella. Kultapunainen Disco Dancer. Mä ajattelin ensin pistää pinkin. Pinkki on mun kaikista paras työkalu kyllä melkein mihin tahansa tilanteeseen, mutta laitetaan pinkki vasta kohta, jos tällä punaisella ei tuu. Mut voitais vielä ehkä joku 15-20 minuuttia. Ehkä saattaa olla jopa, että keretään enemmänkin kalastella näillä uistimilla ja sitten laitetaan tahna. Tossa pintoa tossa alueella. Mä en tiedä. Okei, mä koitan näyttää teille alueen. Tossa. Ja koitetaan kalastaa sieltä. Mutta Disco Dancerit on kyllä yleensä sellaisia, että niitä ei vastusta kyllä mikään kala. Ne on todella hyviä uistimia. Tuolla taas pinto. Mä en tiedä näkyykö sitä siinä. Riippuu varmaan teidän näytön koosta, mutta sanotaan ehkä 2 metriä vasemmalle siitä, mihin mä äsken heitin. Ja mä en ole ihan varma, että onko se kirjolohi, mutta mä epäilen, että se on kirjolohi. Mut joo, Disco Dancer. Varmaan en ole ikinä saanut millään uistimella niin paljon kalaa kuin Disco Dancereilla. Ihan uskomaton vempeli. Tätä punaista mä en ole vielä ihan hirveästi koittanut. Mä kävin yhdellä taimenkoskella ja koitin heittää siellä, mutta onnistuin heittää pohjaan ton punaisen Disco Dancerin. Ja tää on nyt sen punaisen seuraaja. Ja mä en ole vielä heittänyt tätä varmaan kertaakaan. Mutta joo, Taimenjoella ei tullut kyllä hirveän paljon, mutta tuli 1 taimen. Se oli jo voitto itseessään. Ja täydellinen heitto. Pahasti alkaa näyttää siltä, että kirjolohta ei tuu tänään. Meillä on vielä tässä onneksi aikaa. Täällä on tosi kylmä. Sillä, että niinku valelee ihan huolella. Me vaihdetaan nyt toi punainen Disco Dancer. Me vaihdetaan se tähän pinkkiin. Tää pinkki on kaikista paras Disco Dancer, mitä mä oon testannut. Tällä on tullut kaikista parhaiten kalaa. Vihreä on toinen, mikä on tosi hyvä. Sen mä jätin kanssa pohjaa itse asiassa samalla koskella, millä sen punaisenkin, mutta sillä on tullut hyvin kuhaa ja muuta. Testataan vielä tätä pinkkiä tässä. Ja kello on tällä hetkellä 17.09, eli meillä on noin vähän vajaa 50 minuuttia aikaa ennen auringonlaskua. Ja auringonlaskun jälkeen tahnan kanssa se ei haittaa niin paljon ja meillä on kumminkin taskulamput mukana, että me päästään täältä pimeässäkin ihan hyvin pois. Mut joo, testataan heitellä tällä vielä ehkä noin 10 minuuttia vartti. Ja sitten jos tää ei toimi, niin sitten vaihdetaan tahnaa. Täällä on kyllä kaunis auringonlasku alkamassa. Mä en tiedä näkyykö se vielä kamerassa niin hienosti, mutta tosi kauniilta näyttää. Ja sitä paitsi ei se kalasaalis ole se tärkeä osuus, vaan se tärkeä osuus on se, että on kiva. Pääsee nauttimaan luonnosta ja hiljaisuudesta. Täällä alkaa olla tosi kylmä. Me otetaan irti Disco Danceri. Me laitetaan tahna tilalle. Eli mulla on tällainen viritelmä täällä mun pakissa. Mäpäs näytän teille. Koska mulla on pieni pakki aina mukana. Mä oon viritellyt tällaisen onkilaitteen. Vedetään se tuolta. Noin. Sen voi yhdistää suoraan tohon mun virvelin tohon kiinnikkeeseen. Tässä on liukupaino, pieni koukku ja sitten koho, minkä tuolta kun avataan, niin sitten sen voi tökätä tonne ja sieltä. Noin. Ja nyt meillä on siinä systeemi kasassa. Sitten me laitetaan sinne tahna ja aletaan onkimaan. Pikkusen tahnaa. Tänään käytetään Powerbaitin tällaista juuston hajusta.
Tää on ihan kuvottava haju. Ei oo kyllä niinku yhtään hyvä, mutta tää on aika legendaarinen väri. Sitten me otetaan koukku sieltä noin ja muotoillaan se silleen, että se mahdollisimman hyvin peittää tätä koukkua, mutta ei kokonaan. Ja nyt meillä on tällainen, minkä pitäisi olla pisaran muotoinen, mutta näillä taidoilla siitä ei välttämättä ihan pisaran muotoista tullut. Mutta nyt me nakataan se tonne jorpakkoon. Noin. Ja nyt annetaan olla siellä, löysetään jarrua vähän sieltä ja sitten katsotaan, että milloin tulee ilmoitus, että siellä on kala. Jos tulee, pistetään se tohon kiven koloon noin, niin me saadaan se siitä sitten nopsasti napattua. Ja nyt voitais vähän virauttaa kyllä käsiä, koska toi juustotahna ei oo mikään maailman parhaan hajun. Ja pyyhkästään kädet. Alkaa olla nimittäin näpit aika jäässä, niin ylimääräinen kosteus ei oo kyllä mitenkään ideaali tilanne. Ja sitten voitais ehkä ottaa kahvia. Tossa itse asiassa pinto. Tossa kohtaa ehkä tuolla. Tosi lähellä meidän onkin on jossain tossa kohdalla. Mä ajattelin alkaa ottaa tässä kahvia pikkuhiljaa, mutta katsotaan nyt, että alkaako toi haistamaan meidän juustopalloa, mikä meillä tuolla on. Ei ainakaan vielä tapahtunut mitään. Nyt otetaan siis kahvia. Ja sieltä termarilämpötaskusta. Ja totta kai perinteinen kahvin kaato. Itse asiassa perinteinen kahvinkaato. Mulla on yleensä teetä mukana täällä. Mutta joo. Siitä kauniit maisemat. Okei, tässä on nätti maisema. Ja sieltä. Ja kuppi kuumaa. Puolisen tuntia aikaa ennen kuin tulee pimeätä. Ja täällä on niin kylmä, että mä en varmaan jää enää hämärälle. Katsotaan nyt, että tuleeko näitä tärppejä tässä puolessa tunnissa. Ja jos ei tuu, niin sitten lähdetään vaan autolla. Siis ei ole kovin hyvää kahvia, mutta tää miljöö, tää kylmyys, kyllä ihan mikä tahansa lämmin kahvi on tosi hyvää siinä vaiheessa. Ja itse asiassa taidan ottaa voileivän tässä välissä myös. Nimittäin nämä tärpit ei ihan hirveän nopeasti tuu tällä ongella. No niin, mulla on täällä folioon pakattuna tällainen oikein kunnon syksyretkileipä. Nam. Eli jyväskyläläistä, mun kotikonnuilta, Kuokkalasta, ruutin 100% ruisleipää. Mitä siellä on sisällä? Siellä on sisällä kipparijuustoa sekä vege-pepperonia. Varmaan hyvä. Testaillaan kahvin kanssa tätä. Mä laitan teidät nyt pois ja keskityn tuohon eväsleipään ja ootellaan vähän vielä. No niin, täällä alkoikin vesisade. Nyt ollaan ooteltu. Tuossa kävi äsken pari hyvää pintomista. Tosi isot renkaat. Tuolla päin oli yksi iso. Tässä oli ihan tässä kohon molemmin puoli isoja käyntejä. Mutta ei vielä ottanut. Tässä vaiheessa mä veikkaan, että meillä ei enää ole tulossa kirjolohta. Tänään jäätiin tyhjin käsin, mutta tää ei suinkaan ollut tietenkään syksyn viimeinen kerta, kun me tänne tullaan. Me pystytään tulemaan tänne melkein milloin tahansa. Tähän ei hirveän kauan ajaa tosta kotoa. Mutta mä alan laittaa tässä pikkuhiljaa kamoja kasaa. Ja mä sanon teille nyt tässä vaiheessa heipat. Kiva, että katsoitte videon. Ja toivottavasti tuutte uudelleenkin katsoa videoa. Jos tykkäsitte videosta, niin laittakaa ihmeessä mä melkein tipahin. Laittakaa ihmeessä kanava tilaukseen. Pistäkää kommenttia, mitä te haluaisitte nähdä tällä kanavalla. Kaikki kalastukseen liittyvä kelpaa. Kaikki retkeilyynkin liittyvä kelpaa kyllä. Mulla on tulossa parin viikon päästä pidempi reissu. Mä lähden Thaimaaseen ja sitten sen jälkeen on varmaan aika kylmät kelit. Mutta kyllä mä uskon, että mä siltikin kalastelen silloin vielä. Mutta pidemmittä puheitta mä lopetan videon tähän. Ja siinä vaiheessa, jos tulee nyt kalaa vielä jollain ihmeellä tässä viimeisen, olisikohan meillä varttiaikaa, niin sitten mä otan teidät takaisin tuolta taskusta tähän kuvaamaan. Mut hei, kiitoksia kaikille videon kattomisesta.